Kyllä siinä väsyy ensin ne, joita asia ei kiinnosta, ettei tiettyä painostusta. Joo, kyllä. Se on oikein loistava. Luetaan nyt vielä tämä loppulausema, että saadaan nivottua lankoja yhteen. Se on minun lasi, älä ota sitä. Eli siis... Mitä? No, nyt se on sinun lasi, nyt minä en kyllä sitä enää halua. Nyt, ihmiset.